Mm. Tiedätkö sä, miten toi upgrade-juttu toimii? Joo. Mikä logiikka siinä on? Sun pitää vaan tehdä damagea sillä, niin se upgrade on. Aa. Haluatko sä ton? Tai itse asiassa. Heitä yksi mini. Toinenkin. Mä haluun tän. Hyvä kun mulla on momentti. Itse asiassa. Mä en tiedä. Mä haluun tän aseen. Missä olet? Aatu, älä kuole. Ei. Mitä mä säädän? Crack. Where are... Ai. Joo, mä kuolin. Ois pitänyt olla poraar, niin vois pärjätä. Mä lähden kyllä aivan Kiinaan täältä oikeesti. Oi! No oh my god! Tuo on tosi hauska peli. Ei voi lähteä minnekään tää mut tapata. Mäkin melkein kuolin. Joo. Mä ländään jonnekin aivan muualle oikeesti. Otan ainakin nää shockwaveit tästä. Sitten joku vitsi pumppu. Sitten yksi tubettaa tosta. Eli piki. Varo sua pusketta. Ei pusketa. Ei mua mitään pusketa. En mä edes näe ihmisiä. Mä kuulin vaan shockwave äsken. Oliks tuo mitään järkevää? Ei. Jään ilmaan. Kiva. Mua pelottaa. Oh my god, se oli mun. No sentään mä sain tuolta uuden. Ei, tossa oli var. Ihan voi mielenkiinnosta kysellä, että mistä täällä on vihuja. Tässä näköjään puskemassa mua. Ai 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 ai. Oi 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 oi. Minua ärsyttää, koska mulla on ärsyttävä määrä helttiä.
No ajaa samat puskennit. Missä? Ai! Joo, joo. Se oli siinä. Jäi. Joo, mä kuolin. Sulla on ihan hyvät luotit. Mitä? Sulla on ihan hyvät luotit. Jos vertaa mun luutteihin, mä saan koko ajan tämän saman pistoolin täältä, johonka mä tykkäisin siitä. Ei oikeesti, ei. En tykkää. Ai, tässä on ihminen puskeamaan. Missä? No ei se enää puske. Lähti karkuun. Tai se tuli vaan tosta mun läheltä. Mä luulen, että se puskeamaan, mutta ei se mitään oikeasti puske. Tää on ihan liian hyvä. Oi. Mä ehkä menen vähän... Ettei mä ehkä tapeta ihan niinku silleen niinku... Piiloudutaan. Momentti. Joo, mä hävittiin. Sehän meni aatoa ihan mainiosti. Haluatko sä uuteen? Joo. Okei. Se meni just silleen kun mä halusin. Joo, mä en osaa pelata tää peliä en sitten yhtään. Ehkä mennään vaan nyt kokeilemaan, jos voitettaisiin tämä. Mikä vitsin Havok? Fox Bää. Sitä Havok. Fox Bää. Havok. Joo, varmaan muutkin. Eikö mä kuolin Voldemort? Miksi mä mentiin normipeliin? Ei menty. Tää voi olla myös reloadis. Minne me mennään? Joo. Minne? Tuossa johonkin mahtuu. No joo, ei mitään.
Ai joo, no oikein vetetään. Ase. Joo, huono ase. Miksi aina tulee pandekeita? Ai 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 ai. En ainakaan just melkein kuolla jollekin ihmiselle. Miksi se meni tolleen? Okei, joo, ehkä mä vedän tän tästä tälleen. Mä sain chestistä tommosen. Joo, ihan ok. Mä en edes tykkää tosta aseesta, mutta joo. Laama puun päällä. Oh. Where are you going? Otan tosta minnit vaikka. Leevi Opperi soittaa. Moi. Mä pelaan. Mä pelaan tän matsin Aatonkaan reloadista. Mä voin tulla sunkaan siihen peliin. Moi. Jop, moi. Mihin sä meet? En mä mene pelaa sun Leevin kanssa. Mihin? Peliin mennessä et oo tulossa. Eli Steel Brain. Ah. Hunting rifle. Eikö itse asiassa mä otan vaan tän. Nyt noin skämmeröimään ihan tolleen hauskasti. Ei osunut. Räkätty.
Mennään tähän alueen rajalle ja ottaa, että noi tulee tuolta. Mennään me lataa hunaria ammuntaatiin. Ihan ykkönen puolesta tuolta niinku. Joo, Jää. hyvä. Meni alas. Joku tulee selkä. Joku on tässä talossa. Joo, mä hyökkään. Crap jäi. Täällä on Joku eeppinen tuli tuolta infantry. stormista vielä. Venä ilmas. Ei. Toi just tiilattiin pahemman kerran. Ai, tolla on aimbotti. Siis oikeesti. Mä piikkasin ihan pikkusissa tappaa, mut kandai varo. Ihan niinku sillä oikeesti. Kyllä se selvittää. Lähdekö mä pois? Ei tarvi. Mä en puskette. Jäi. Pikille. Loppu ammut, oli pakko vetää pikille. Ja se kuoli. Ei ehkä ollut servun paras pelaaja. Miten sinä ammut mä selkään? Kolme 7. Tää on muuten mun meni. Kolme 7. Pusketaan. Ja tuolla ylhäällä tuolla on joku. Mä Tuu pinnasin puskee tuohon. tää. Jäi. Tuu puskee tää. Joko? Mulla on rangarisotkin aika nais. Ai. Ai tää hyökkäs. Mä kräkkäsin. Toinen tuli mun selkään. Varannoilla on ihan hyvät lootit. Kade lähtee pois, jos on momentti. Jes. Mä tuun siihen. Ai. Nyt ei, toi oli virhe. Joo, mä jättäisin 30, aika nais. Mua ammutaan 2 suunnasta aika läppä. Ja toi tanssii, totta kai. Miksei se tanssis? Yes. Mä menen hakea loottiin. Jokainen on niinku, nyt on oikeasti niinku, sä et saa mistään huonompia lootteja, ihan sun. Ei nyt mennä voi kuolla. Pudari, ihan nais. No toi. Ei mulla on niin huono aimitella aseen.
86. Tuolla on kräkki, tuolla on kräkki. Tulee ylös, se on white 22. Jäi. Hyvä. Hyvä. Ui, stormilla. Ui! Herra jumala. Se meni Ui. eteen just. Oho, nyt mä otin palliin. Ui. Mä ehkä tuun tänne. Mä kräkkäsin. Sen kuka lähti. Ai. Ai. Mä oon tasa 1 HP. Onks mini? Ai. Mä saan tän. Mä kuolet stormiin, jos sä oot ykkönen. Kuolin Faldemokin. Sit sä revaa. En pysty, ei millään. Joo, mä lopetan tuohon. Ui. Ai. Joo. Moro.